Tervetuloa Paulin pakeille. Tällä kertaa olemme Rajatiedon yhdistyksen kirjastossa ja vieraanani on Juha Pennala. Tervetuloa Juha. Kiitos. Vaikka olemme eri paikassa, niin mä aloitan vakiokysymyksellä, että mistä Juha sun henkinen tarina saa alkunsa? Henkinen tarina saa alkunsa varmaankin jostain alkulähteestä, irtautumisesta ja ajattomuuden syvyyksistä, mutta tosiaan tämän ihmisen tarina niin taitaa olla tällainen avaruudellisen olemuksen ja inhimillisen olemuksen yhdistymisen ja tietoiseksi tulemisen tarina. Ja siinä on monenlaisia vaiheita ja lähdetäänkö niitä sitten tässä kelaamaan läpi? Jos lähdettäisiin tämän nykyisen inkarnaatioaikana ja voidaan siitä sitten palata taaksepäin. Eli mulla on ollut aika paljon monenlaisia mielenkiintoisia laajentavia kokemuksia elämässäni ja mä oon sitten hakenut sitä paikkaa niin, että kuka mä oon, mikä mä oon. Ja ihan lapsesta muistan tällaisia tilanteita, että pelko hellittää ja koen, että on tosi hyvä vaan olla pimeässä ja yksin ja kokea sellaista laajuutta ja olemista. Ja näitä kokemuksia on sitten niin ollut elämän varrella aika hyvin jatkuvasti viitottamassa tietä. Ehkä merkittävin on noin 12-vuotiaana siten, että koin tällaisen laajentumiskokemuksen, missä oma muistiinkuva asiasta jäi niin, että tiesin kaiken mitä on ja itsen ja kuka mä oon. Ja sitten siitä jäi mielikuva tällaista tuskallisesta siitä irrottautumisesta ja palaamisesta tähän todellisuuteen, mikä se on inhimillisellä olentona. Ja sitten se oli jonkinnäköinen vedenjakaja siinä, että lähdin selvittämään, että kuka mä oikein oon ja mikä tämä kehys täällä elämässä oikein on ja miten tämä kaikki suhtautuu niin kuin siihen olemiseen. Ja luin luonnollisesti paljon sitten nuorena ja opastusta ei kovin helposti löytynyt koulusta, ei tällaista apua oikeastaan tullut mitään ja kohtasin ihmisiä ja löysin sitten apua muun muassa Paul Bruntonin kirjoista, joka on aika tyypillinen. Ja sieltä löytyi tällainen Kuka minä olen -meditaatio ja täytin 18 vuotta, niin lähdin sitä sitten noudattamaan. Ennen kuin mennään tarkemmin siihen, niin kerroitko sä vanhemmille siitä 12-vuotiaana tapahtuneesta asiasta? Kyllä, muistan elävästi sen, että oli sellainen valtavan rakkaudellinen ja upea olo ja mä rakastin kaikkea valtavasti ja siirryin alakertaan ja yritin jotenkin tuoda sitä omaa olemistani ja sitä esiin, mutta en mä nyt löytänyt tietenkään sanoja. Olin vaan sellainen hyvin iloinen ja rakkaudellinen ja sitä varmaan kesti sitten jonkin aikaa, mutta että kieltämättä yksi iso ongelma näissä asioissa, jotka ovat tämän itsensä löytämisen tai siihen liittyviä, niin on se, että ei niihin oikein meinaa löytyä aina sanoja. No miten vanhemmat suhtautuu, kun sä kerrot siitä kokemuksesta? No kaikki nämä mun kokemat kokemukset, mitä mä oon yrittänyt tuoda esiin sitten eteenpäin, erityisesti vanhemmille tai näin, niin eivät ole käsittääkseni heidän kokemusmaailmaan sopineet silleen kovin hyvin, että he ovat joutuneet jollain lailla väistämään sen sitten. Kylläkin ihan hyvin ja hienosti, mutta toisaalta taas niin kuin mä oon itse kokenut sen sille ikävänä, että en pysty kertomaan tai tuomaan rehellisesti ja suoraan näitä asioita esiin. No miten sun kaverit koulussa ja muuten, niin pystytkö sä heille kertomaan näistä asioista? Enpä oikeastaan ole pystynyt, että vasta sitten Helsinkiin muutettua, niin täältä löytyi monenlaista niin kuin samahenkistä ihmistä ja porukkaa ja tällaista, että joiden kanssa sitten
olen puhunut ja sitten ollut tällaista meditaatio- ja hiljentymis- ja kaikenlaista keskusteluporukkaa sitten 90-luvulla ja edelleen. No palataan siihen Paul Bruntonin kirjaan, niin sä olit kertomassa, että siellä oli niitä meditaatioharjoituksia. Joo. Jatketaan siitä. Jälkeenpäin olen ymmärtänyt ja kuullut, että oli tosiaan Ramana Maharshin, kuka minä olen, meditaatio, jota mä kävin harjoittamaan ja kävin tietoisesti läpi niin kuin tämän kehon ja tunteet, ajatukset ja jatkoin sitä sitten tällä kuka minä olen kysymyksillä sitten päivittäin. Ja noin 26-vuotiaana taisi olla tällainen jonkinnäköinen laajentumiskokemus, missä koin kaiken rakkautena ja olen varmaan nimittänyt jossakin yhteydessä sitten tällaiseksi jumalakokemukseksi. Ja asiat on vienyt siihen, että nyt sitten niin oikeastaan vasta nyt viime aikoina, viimeisen vuoden aikana olen kokenut sitten, että nyt mun on sellainen mahdollisuus selvittää, kuka mä oon. Ja nyt tämä tilanne on se, että olen päässyt suurin piirtein niin kuin jonkinnäköiseen keskukseeni kiinni ja sitten siihen, että mä ymmärrän, että kaikki tämä asia, mikä mua on yrittänyt ohjata johonkin eteenpäin eri tavoilla ja näiden kokemusten kautta, on vienyt mua tähän hetkeen. Ja se, että niin kuin kuka mä oon ja sen syventyminen, niin se löytyy tästä hetkestä. Ja se, tämä asia niin kuin etenee omaa vauhtia ja tuntuu siltä, että se vaatii oma aikansa. Ja siihen just liittyy nämä kaikki, että ei halua mitään erityistä tai ole mitään erityistä vastaan. Ja se on, niin kuin, siinä on sellainen oma syventyvä maailmansa. Mutta sitten täällä niin kuin ihmisenä ja inhimillisenä, niin täällä tietenkin on hyvä olla monenlaisia suunnitelmia ja tavoitteita, joita toteutetaan, että eletään tätä inhimillistä elämää. Mutta sitten tämä tällainen avaruudellinen osa, niin se on tällainen hyvin tässä hetkessä oleva, joka kylläkin niin kuin löytyy jatkuvasti syvenevänä ja sitten lähtee toimimaan täällä maailmassa sitten inhimillisenä olentona jollakin lailla. Ja tämä on itse asiassa yksi, mitä mä nyt sitten sieltä syvältä itsestäni lähden tekemään. Eli kun pyysit mut mukaan tekemään haastatteluja, jonka vuoksi mä oon tässä haastateltavana, niin mä oon huomannut, että mulla on sellainen joku kyky tai ominaisuus, joka tulee täältä mun tällaista avaruudellisesta olemisesta, olemuksesta, että mä osaan olla jotenkin suhteessa toisiin ihmisiin siten, että mä annan tai autan jotenkin toista löytämään sieltä sisältään asioita. Ja tää on yksi käsittääkseni tällainen tekijä tässä tiellä, mitä mä nyt sitten toteutan itsestäni toimintana. Ennen kuin mennään syvemmälle tähän avaruudelliseen aspektiin tai olomuotoon, niin mitä muuta kirjoja sä luit, paitsi Paul Bruntonin kirjoja silloin 18-vuotiaana? Mulla oli tällainen niin kuin fyysinen juttu, että vanhemmat kuljetti mua kiropraktikolla ja siellä he väittivät, että mulla on aivan kiero selkäranka ja sitten mä olin kerran jalat halvaantuneena, kuljetettiin ambulanssina edestakaisin liikuntatunnilta koulusta. Muun muassa, että 16-vuotiaana löysin Elisabeth Haihin ja Selvartsan Jesudianin terveys- ja joogakirjan kirjastosta. Ja sitten noudatin sitä ihan itse opiskeluna sitten puoli vuotta tiiviisti. Ja käsittääkseni sain selän kuntoon, eikä sen kummemmin sen kummin ollut mitään asiaan liittyvää ongelmaa. Ja toisaalta taas sitten nämä ihmiset sitten ovat kirjoittaneet muitakin kirjoja, että Elisabeth Haihilla on tällainen kuin vihkimyskirja, joka on itse asiassa tämän alan tunnetuimpia ja suosittuimpia tai pidetyimpiä kirjoja. Ja aina kun sitten löytää jotakin, niin se saattaa vielä seuraavaa ja näin. Ja sitten hyvin paljon kiitoksia tosiaan niin kirjastohenkilökunnalle, jotka näitä tällaisia kerää sinne lainattavaksi. Luitko sä parapsykologian osaston kaikki kirjat? Luokka 15.
No ehkä se ei ole ollut se mun juttu sen takia, koska mulla on ollut tämä kuka minä olen ja tämä oman itsen syventäminen ja tavallaan näiden tällaisten kokemusten selvittäminen siitä lähtökohdasta, että kuka mä oon. Mä en ole suoranaisesti niin kuin nähnyt niin kuin asioita ulkopuolella, jota mun on pitänyt selvittää. Mulla on ennemminkin ollut aika selvää se, että tämä ei ole kaikki sitä, mitä me nähdään ja itse asiassa mä en ole se, mikä täällä näyttää olevan. Eli kun inhimillisellä olentolla olen syntynyt jollekin nimeen, sitten mulla on tietty ikä ja sitten näin poispäin, että tavallaan mulla on ollut aika nuoresta selvillä se, että me ollaan tietoisuus ja olemus, joku tällainen ikuinen olemus, joka ei muutu iän mukana tai ajan mukana. Että tavallaan tämä tietynlainen niin kuin ajaton tai ääretön olemus on aina ollut minussa läsnä ja sitten mä oon yrittänyt jollain lailla saada sen sovitettua yhteen tämän ajallisen olemuksen kanssa. Eli mun elämä on tietyllä tavalla tätä, että mä integroin tämän ajallisen ja ajattoman. Ja se ei ole aina ollut niin helppoa ja siinä on monenlaisia vaiheita ja tämän hetken tilanne on se, että mä teen tällä hetkellä nyt on se tilanne, mikä se nyt on, että mä koen ajallisen maiseman niin kuin käytännöllisesti ja sitten tämän ajattoman ja yhdistän sitä sitten parhaan kykyni mukaan ja korkeamman ymmärryksen johdatuksessa. No tässä vaiheessa katsoja varmaan jo kiinnostaa, että no kuka sinä olet? No mitä mä itse ymmärrän tällä hetkellä sen, kuka minä olen, niin jokainen käsittääkseni ymmärtää jollain lailla yhteyttänsä ykseyteen. Mulla on siihen jonkinnäköinen kokemuksellinen ymmärrys, tietoinen ymmärrys ja sitten niin se, että niin kun, miten mä oon matkannut sitten niin kun läpi maailmankaikkeuden tällaisena vanhana sieluna, niin siihen liittyy se, että mä koen, että mun tällaisia syvempiä minniä, syvempiin minä, joku puhuu korkeammasta minästä, niin on avaruudellisesti tällainen kuin arkturuslainen aspekti tai kansa tai olemus tai oleminen tai energia ja sitten siriuslainen on yksi tällainen näistä mun syvemmistä olemuspuolista ja myös orionilainen. Ja jollain lailla mä teen jatkuvasti työtä jonkinlaista integrointia näiden kolmen mun selkeästi niin kuin vahvimman tällaisen syvemmän olemuspuolen kesken. Ja sen lisäksi mulla on monia muitakin kulmia tällaista mun avaruudellisesta olemisesta, mutta ne ei oikeastaan ole aktiivisia täällä, eikä mun ole tarpeen niitä edes yrittää ymmärtää, ja mä tiedostan kyllä, että inhimillisesti mä en suoranaisesti ymmärräkään näitä, vaan mä enemmänkin koen, ja mä tiedän, että jotkut näkijät pystyvät näkemään mussa sitten näitä mun muita puolia, jotka eivät ole täällä juuri nyt aktiivisia, mutta että mä en siitä nyt suoranaisesti välitä, eikä sillä ole niitä merkityksestä. Se on joskus aikaisemmin saattanut sekoittaa mua, mutta että tällä hetkellä mä niin kuin luotan itseeni, ja siihen, miten mä koen itseni ja miten mä koen, että mitä työtä mä teen tässä avaruudellisessa olemuksessani. Ja sitten arvostan tätä inhimillistä olemustani ja pyrin elämään ihmisenä mahdollisimman täydellisesti ja inhimillisesti ja ihmisesti. Ja sitten se on niin kuin mun haaste tämä ja se, mitä mä toteutan tätä mun elämääni. Ja sitten toisaalta suhun liittyen muun muassa ja moneen muuhun, että nämä mun tehtävät täällä, että mä koen, että täällä maapallolla mä oon ollut täällä mukana tavalla tai toisella jostain monisoluisesta tilanteesta lähtien ja yhtenä, minkä mä koen myös niin kuin ehkä yhtenä yhteistyöasiana sun kanssa on se, että me tuodaan esiin maapallohistoriaa ja ihmisen historiaa erityisesti ja ihmisen taustaa. Jotta tämä oikein olisi paremmin katsonut, niin tarkoittaako se, Juha, että sinulla on ollut entisiä elämiä näillä planeetoilla tai tähtijärjestelmissä, jonka sinä mainitsit?
tällainen niin sanottu entinen elämä tai elämä ymmärretään yleensä, että kysymys on jossain ajassa olevasta olemassaolosta, hahmosta. Ja kyllä ymmärrän, että mulla on lukemattomia elämiä erilaisissa järjestelmissä ja hahmoissa ja ajoissa ja paikoissa, mutta se, miten mä niin kuin itseni syvästi ymmärrän, niin tämä tietoisuus, olemassaolo, että se ei ole mikään, se on enemmänkin niin kuin, että elämä on, ja sitten niin kuin näihin menneisiin elämiin liittyy tällainen esimerkiksi kuin kuolema, jonka vastapuoli on niin kuin syntymä, eli syntymä ja kuolema niin kuin liittyvät toisiinsa, mutta elämä ei liity mihinkään, sillä ei ole sellaista vastapuolta, tai näin, että niin kuin elämä minussa on omanlaisensa, ja sitten on tietenkin näitä tällaisia syntymään ja kuolemaan liittyviä juttuja, ja näihin liittyen mä koen sitten sellaista erilaisia tarvetta tasapainottaa jotakin. Kun mä kohtaan ihmisiä, mä saatan muistaa jotakin ja huomata asioita, ja sitten jollain tasolla kokea, että tässä on joku merkittävä asia, mihin mä jollain lailla kiinnitän huomiotani. Tarkoittaako se, että sielu jatkaa elämäänsä näitä inkarnaatioita, eli syntymiä ja kuolemia on sitten perekkäin, että sulla on kokemuksia niistä maapallolla ja sitten paljon muuallakin? No mä koen, että sielu on ajaton ja ääretön ja rajaton ja ajan ulkopuolella ikuisuudessa. Eli sielu kokee jatkuvasti tässä ja nyt hetkessä. Ja kaikki elämät tai tällaiset niin sanotut hahmot tai olennot ovat aina ajassa. Ja sielu on niihin jokaiseen yhteydessä tämän ajattomuuden kautta. Ja me ollaan aina yhteydessä ajattomuuteen ja ykseyteen ja äärettömään olemassaoloon kukin omalla tavallaan. Kun sä luettelit niitä erilaisia olemuspuolia, niin tarkoittaako se, että sulla on erilaisia energioita ja osa on peräisin sitten Arcturuksesta ja osa Siriukselta ja osa Orionilta? Joo, eli kun mä edustan näitä tällaisia tahoja, niin tietyllä lailla ne pystyy kokemaan energiana ja siinä, että mitenkä se elämä elää siinä, kun kyse on kuitenkin kollektiivista. Että esimerkiksi orionilainen kollektiivi tekee valintoja, ja mä oon siinä yhtenä edustajana mukana ja liikutaan jossakin. Mä koen, että kun puhutaan näistä ulottuvuuksista tai tihentymistä tai vastaavista, niin mä liikun niin kuin näiden, tämän kokemisen ja olemassaolon kanssa niin kuin kuudennen, seitsemännen ja kahdeksannen ulottuvuuden paikkeilla. Ja osa tästä mun olemisesta auttaa toista minun olemistani tai kollektiiviani, mihinkä mä oon yhteydessä. Ja se on tällainen niin kuin tämän maailmankaikkeuden olemassaoloon ja monimuotoisuuteen liittyviä asioita. Et esimerkiksi nyt vaikka tämä arcturuslainen yhtenä esimerkkinä tästä, niin se on Jumalan kuvana syntynyt johonkin näkemyksellä tällaiseen olemassaoloon ja matkanut valtavan pitkän matkan, ja jotenkin mä koen sen tällä hetkenä tietyn tällaisen sisäisen kokemuksen kautta sitten toimivan yhdessä ja integroituvan tällaiseen mun muuhun tässä jotenkin mun olemisessa olevaan kokonaisuuteen. Sä oot ehkä huomannut, että jos viljelee henkisiä tai muuten sivistyssanoja, niin sitten varmuuden vuoksi aina kysyn, mitä se tarkoittaa tässä tapauksessa, eli mitä sä tarkoitat kollektiivilla? Eli esimerkiksi tässä nyt jokaisen meidän kokemuksessa ollaan yhtä tai yhteydessä ihmiskunnan kollektiivisen tietoisuuden kanssa tai ajatuksen, ajattelun. Jokukin meistä näkee ajatuksen omalla lailla. Joku on hyvin tiedostamaton niistä, joku pystyy huomaamaan jokaisen ajatuksen ja mitä se muodostaa asioita. Ja oikeastaan meillähän ei ole yhtään ainutta omaa ajatusta, vaan me koetaan tai näitä kollektiivisen ihmiskunnan ajatuksia. On ajatuksia, jotka kulkevat, ja me voidaan tietenkin samaistua niihin ja kiinnittyä niihin, mutta ei ole mitään, joka olisi erityisesti juuri meidän
ajatuksia, vaan jokainen ajatus on ihmiskunnan kollektiivinen. Juha kertoo jonkun konkreettisen esimerkin tämmöistä kollektiivista ajatuksesta, joka sen päihäsi on pälkähtänyt. No esimerkiksi nämä vaalit, jotka juuri olivat, niin niissä tulee esiin juuri tämä, miten kollektiivinen ajattelu, kollektiiviset ajatukset liikkuvat ihmisten kesken ja ihmiset kiinnittyvät niihin eri tavoilla ja sitten siitä tulee konkreettisesti näkyviin äänestystulos, montako ääntä meni minkäkin tyyppiselle ajatukselle. No mitkä oli nämä yleisimmät kollektiiviset ajatukset, mitä edellisessä eduskuntavaaleissa liikkuivat? Ihmiset erilaisista lähtökohdista varmaan niin kuin kiinnittyy ja korostaa erilaisia asioita, mutta että esimerkiksi nyt tämä tietynlainen maahanmuuttovastaisuus, siihen on hyvin, hyvin helppo kiinnittyä. Sen jokainen varmasti on huomannut ja sitten eri ihmiset samaistuvat siihen hiukan eri tavoilla. Ja sitten kun se on tarpeeksi voimakasta, niin sitten ääni helposti menee siihen suuntaan, joka vie asioita siihen suuntaan, miten nämä ajatukset, joita ihminen ajattelee, että ne ovat hänen omiansa, niin vievät sitten tätä todellisuutta. Ja toisaalta tähän liittyen sitten mielellään painottaisin, jos tässä kohtaa lopetellaan, niin tätä vastuullisuutta ja että me olemme kuitenkin aina lopuksi vastuussa kaikista ajatuksistamme ja teoistamme. Ja se, että me huomataan näitä tällaisia ajatuksia, riippumatta siitä, huomataanko me ne, että ne on kollektiivisia tai ihmiskunnan tai suomalaisten, vai ajatellaanko me, että ne on just tarkalleen meidän omia, niin se, että me kiinnitytään niihin, kannatetaan niitä, annetaan niille energiaa korostamalla niitä tavalla tai toisella ja toimimalla sitten jotain, niin tämä maailma muuttuu sen mukaisesti, kun me toimimme ja ajattelemme. Millä lailla ajatukseen liittyy energia? Kun me joko vastustetaan tai kannatetaan jotakin ajatusta, niin se saa voimaa taakseen. Ja se on mahdollista huomata. Joukot menevät voiman, lähtevät kannattamaan jotakin tai vastustamaan jotain, ja se jotenkin nousee tavalla tai toisella esiin sitten tästä kollektiivisesta kokonaisuudesta. No kun niitä jaotella kahta, että on tämmöisiä pelkolähtöisiä energioita ja on sitten tämmöisiä rakkauslähtöisiä energioita. Kyllä, maan päällä voi täällä maailmassa on hyvin helppo jaotella justiin tämän tyyppisesti. Jostain korkeammalta, niin sanotusti korkeammalta tai syvemmältä, tai kun näitä sitten lähdetään vertailemaan, niin katsoen asiat ovat niin kuin, voivat olla hyvinkin selkeitä, mutta täällähän ne peittyvät tällaiseen pelkojen ja monen muisten ajatusten tai hämmennysten tai tällaisten ei-tietoisten asioiden niin kuin sekamelskaksi. Ne kummalta pohjalta yksittäisen ihmisen kannattaa tehdä ne valinnat? Omasta keskuksestaan. Eli mutta että onko se pelon puolesta vai rakkauden puolesta? Että kumpi ohjaa se ihmisen käyttäytymistä? Kyllä, eli periaatteessa ohje, jota toivottavasti jossain vaiheessa opetetaan kouluissa ja jota kyllä aika monissa viisaissa kirjoissa kerrotaan jo nyt, että etsikää ensin itseänne ja kaikki muut teille annetaan, tai niin, että löytäkää ensin se oma keskuksenne ja se, kuka te olette, ja sitten lähtekää toimimaan siitä lähtökohdasta eteenpäin. Ja näin toivottavasti jokainen tekisi, eli että jokainen omassa keskuksessaan ja omassa itsessään, ja lähtee hakemaan sitä, että mikä se on, miten minä haluan täällä toimia, juuri minä, että mä toisin sitä omaa sisintä olemustani ja sitä, kuka minä oikein olen, näkyville oikealla tapaa tässä maailmassa. Ja silleen ne asiat menee sitten niin kuin niin sanotusti oikein, että jokainen kokee, että tämä meni nyt ihan oikein, hän teki toimi oikein ja hän toimi sitä omasta itsestään lähtien arvottamatta nyt toisten tekemiä valintoja. No mikä on Juha se viesti, jonka sä haluat sanoa tänne ohjelman tuleville katsojille? Jokaisen on mahdollista elää
sekä ihmisen inhimillisenä olentona että avaruudellisena olentona. Te jokainen voitte yhdistää omassa olemuksessanne sen, kuka te olette. Olla se, kuka te olette, välittämättä kenenkään muiden ajatuksista siitä. Löytäkää oma keskuksenne ja kuka te olette ja toimikaa siitä lähtökohdasta. Kiitos. Kiitos, Juha. Kiitos, Paula.